Check, check. Onks tää mikki päällä? On juu. Eli Mannerheimille tässä tullaan me. Ei heille kylään, vaan sille kuuluisalle tielle. Mistä tulikin mieleeni vitsi, metsästäjä joutui vankilaan laittoman hirven metsästyksen vuoksi. Vaimo tuli vierailulle vankilaan ja kysyi, kuinka voit? Mies siis vastasi, Finlandia-talo. Voin oikein hyvin, kiitos kysymästä. On vaan niin kauhea ikävä sitä hirveä. Ei kun on vaan niin hirveä eikä. Joo. Tiedätte varmaan mitä tarkoitan. Sitä hirveä.